Meikäinen lähtee nyt nukkumaan ja... Ai, että tää alkaa olla kuuma. Kyllä tää on kuuma. Nyt pistää vähän tuota oveen auki tossa, kun että tulee vähän viileä, mitä ne sisällä. Täällä on ihan pirun kuuma täällä sisällä. Hitto tätä kuumuutta, kun on vielä yölläkin näin saatanan kuuma, niin en tiedä saako nukuttua, kun hiki vaan virraa, niin saatan suihkus on käyty ja silti mä hikoilen saatanasti, vaikka mä oon suihkussa käynyt. Niin. Joo. Mitäs meikäläisenä kuuluu? Tossa just laittelin noita pyöräilyvideoita, saanut kuvattua ja tässä on lähdevesi, joka on Toijalan R:ltä ostettu lähdevesi. Makso euro 80. Ja mä sain 2 eurosta 20 settiä takaisin. Sitten mä pistin enemmän pelikoneeseen 2 euroa, että mä pelaan 2 euroa. Ja ollakkaas, otin 6 euroa pelikoneesta ulos, niin mä voitin 4 euroa ylimääräistä rahaa ja sain vielä tämän ilmatteeksi. Tämä ei maksanut mulle sitten mitään, kun mä voitin tämänkin rahan takaisin tänne euro 80. Kiitos oikein kovasti Toijalan niin kuin R-kioski tästä lähdevedestä. Kiitos ilmaisesta lähdevedestä, kun meikäläinen osti. Ei kun pelasin 2 euroa ja otin 6 euroa voittoa pihalle ja voitinkin 4 euroa ylimääräistä ja sain samalla tämän juoman ilmatteeksi. Eikö se ole hienoa, kun R tarjoaa meikäläiselle lähdeveden? On se vaan hienoa, kun meikäläinen pelikoneesta ottaa sen verran, että tääkin tuli ilmatteeksi. Kun saa vielä niin kuin oma pois, sen oman kakkosen, minkä laittoi sinne pelikoneeseen, sen 2 euroa. Ja sitten saa vielä sen juomapullohinnankin, saa vielä sitten. Sitten tuonne euro 80 sain sitten siitä. Eli teen pienen laskutut. Yeah. 2 yhteensä, jos lasketaan tarkkaan, että mä otan omat pois, on 2 euroa omat pois ja sitten sen 1,20, niin 1. Eli euro 2, se kävi niin, että tuossa äsken laskin, että todellisuudessa meikäläinen on voittanut ainoastaan euro 20 senttiä, niin kuin noin suurin piirtein. Jos mä nyt laskin sen äkkiä oikein, mä tarkistan sen tosta vielä. Kuus miinus euro 80 on 4,20. Siitä miinusetaan 2 euroa pois. Joo. Ei kun 2 euroa 20 senttiä mä voitin ylimääräistä rahaa. Kun mä sain oman pois sen 2 euroa, jonka laitoin pelikoneeseen, ja siitä vielä sain vielä sen euro 80, sain maksettua senkin, niin 2 euroa 20 senttiä tuli voittoa vain ainoastaan. Mutta on sekin, on 2 euroa 20 senttiäkin ihan hyvä voitto. Joo, vähän väsyttää. Nyt täytyy lähteä nukkumaan tästä ja mä laitan tämänkin videon sen tämän jälkeen, kun tää on nyt tullut äkkiä, tää videon kello rientää. Ja mä laitan tästä olin laittamassa tässä herätystä nyt sitten. Että mä herään 7 aikaa ja...
Mä kerron sitten tossa. Sitten myöhemmin, mitä meikäläiselle on sanottu. Kun meikäläisellä on 10 aikaan yksi juttu, mä kerron siitä sitten myöhemmin. No voin mä sen sitten myöhemmin siitä sen jutun, miten se homma etenee. Niin mä en paljasta siitä nyt. En niin kuin niin hirveästi paljasta siitä vielä tässä vaiheessa. Kerron sen sitten vasta sitten, kun se homma on ohi, niin mitä sen jälkeen tapahtuu tai miten se meni se. Se on tunnin aika, ei ole työhaastattelu, ei ole töihin liittyvää. Sen voin sanoa, että se ei ole mitään töihin liittyvää. Jos te luulette, että nyt mä menen työkkäriin, mulla on työhaastattelu, niin ei ole. Se ei ole töihin. Ainoa, niin mihin se ei koske. Se ei koske työasioita ollenkaan. Se ei liity töihin mitenkään. Se on ihan muita juttuja vaan. Niin mä kerron siitä sitten paremmin, mikä se juttu sitten on. Kun moni luulee, että nyt se menee töihin ja työhaastatteluun. Joo, näin. Mutta ei siitä se mennä. Ja raha ei meikäläistä määrää. Niin kuin moni on se koulu. Vie kun pässiä narussa. Mutta ei nyt siitä sen enempää. Nyt mä lopetan. Ja lähden nukkumaan. Ei muuta kuin mukavat yöt kaikille. Ja oli hieno käydä Toijalassa pyörällä. Niin siinä on pientä videota tulee tosta. Jatkuu toi yksi osa vielä tosta. Pyöräilystä tulee vielä pikkuinen osa. Mä hirveesti. Ei siellä Toijalan päässä ollut oikeastaan mitään kuvattavaa. Olisi sitä voinut sitä kuvata sitä. Tää pitää käydä kuvaamassa tämä. No. Tää pitää käydä kuvaamassa sitten. Veturimuseo. Avoinna 1.6.–31.8. kello 10-16, niin tänne pitää mennä tänne veturimuseoon. Toijalan veturimuseoon pitää mennä tsiikailemaan noita vetureita. Jep, ja sitten. Mun piti katsoa yksi juttu vielä kertaalleen. Niin. Sitten mun sain tuossa se oli äitien päivä sunnuntai, niin eilen. Niin, ei kun, niin, sunnuntaina, nyt on tiistai jo, yö. Sunnuntai, äitien päivä sunnuntaina sain, meikäläinen sai, Instagramiin 21 000 seuraajaa tuli Instagramiin. Oikein paljon kiitoksia. Teille, seuraajille, Instagram, se on huikea määrä. Mä en osaa kuvitella. Mä muistan, että mä sain sen tonnin, kun se 1000 tuli. Nyt niitä on 21 000. Se on niin iso määrä, että mä en osaa kuin nöyrästi kiittää seuraajia. Se on huikea määrä. Mä en olisi ikinä kuvitellut, että mä niin paljon saan. Mutta kiitoksia teille kaikille. Te olette mahtavia seuraajia. 5/5, mutta nyt. Mä lähden nukkumaan, et mä jaksa herätäkin. Ja tässä se lähtee. Nyt tulee yksi video, sit tulee tämä, ja sit mä lähden nukkumaan. Kun sinä katselet näitä videoita, niin minä olen nukkumassa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.